Tervetuloa katsomaan uutta videota. Tässä videossa mä pelasin Kakkuhin järjestämää tapahtumaa, jossa kaikki pelaajat on pieniä. Ensimmäisenä hakataan puu. Tänne mähän voin rakentaa mun kodin. Tosiaan mä yritän tässä nyt kaivaa niin syvälle, että mä löydän luolan. Siis mitä? Oliko se yhden päästä? Oh my god. No mennään nyt vähän tutkimaan sitä luolaa tarkemmin. Onko siellä jotain hyvää, esimerkiksi rautaa? Siellä näytti olevan aikaisemmin, kun katoin. Mitä? Oh my god. Mitä tapahtuu? Ei. Tuolla on zombi. Oi. Ja nyt. Apua. Ei. Mene. Ei mene. Millä mä hakkaan sitä? Mulla ei oo miekkaa. Ei vitsi. Ei mä kuolin. Mitä? Ei vitsi. Oh my god. No hei. Käykää kattoo Kakkuhin video. Joo, siinä näytte Kakkuhin pelaamisen tästä pelistä. Ja joo, nähdään seuraavassa videossa. Se on moi.